nimi on Paju. Tervetuloa Annan talon YouTube-kanavalle. Moi, mä oon Paju. Tervetuloa Annan talon YouTube-kanavalle. Tämän kanavan tarkoitus on esitellä. Moi, mä oon Paju. Tervetuloa Annan talon YouTube-kanavalle. Tämän kanavan tarkoitus on näyttää teille, että kivaa täällä voi olla ja mitä mahdollisuuksia täällä on. Onks toi kuuntelemista? Siinä ei ole. No, mä voisin ottaa vaikka sellaisen. Joo. Haluatko jotain juontavaa tuossa smoothieja, mehuja, hillimehuja, teetä? Mä voisin ottaa teetä. Joo. Tällainen musta assanteet. Sitten meillä on tällainen vihreä jasmintee. Ja sitten meillä on tällainen sitrusroihos. No, mä voisin ottaa sen jasmintee. Jasmintee, okei. Okay. Mä laitan sen tällaiseen kannan. Ja mä voin vaan tuoda tämän sun. Kahvilassa ja mä tilasin tällaisen teen tällaisesta ihanasta kannusta. Siis mä niin rakastan tota väriä. Ja tilasin smoothien, joka on mallon appelsiini ja tällaisen tosi sellainen.